Kyllä. Nyt kello on jotain vähän vaille 10. Maanantai-aamu. Onko nyt sitten 14. päivä vai mikä heinäkuuta. Tässä on nyt filmattavana uusi tervapääskyhotelli, 52 pesäpaikkaa. Ja niin kuin kuvasta näkyy, niin tämä on täydellinen menestys jälleen kerran näissä mun projekteissa, mitä mä oon tänne Sauvon Carunan pääskyrinteeseen pystyttänyt. Toistakymmentä pesäkoteloa on tervapääskyt jo käynyt tarkistamassa ja ei tästä voi seurata muuta kuin menestystä tulevina vuosina, koska tervapääskyn tuo pesin aloitus vie pari vuotta. Ensin ne etsivät sen pesäkolon ja rakentelevat sitä valmiiksi. Tosin näissä on jo p-musteet näissä pesissä valmiina. Ja siitä se sitten pesintä alkaa. Jos se pesäkolo pysyy paikallaan, niin se on sen tervapääskypariskunnan loppuelämän kesäkoti. Ne pesivät siinä niin kauan kuin henki pihisee ja pesäkolo on paikallaan. Tämän tervapääskyhotellin pystytin tänne pääskyrinteeseen ajatuksena, että tällaisia voitaisiin pystyttää myös ympäri Suomea, varsinkin kaupunkeihin, missä tervapääskyt ovat menettäneet kerrostaloissa sijainneita pesäpaikkojaan, kun 60-70-luvun kerrostaloalueella on tehty julkisivuremontteja, joissa tervapääskyjen pesäkolot on verkotettu. Tosin nyt lainsäädäntö on muuttunut. Uusi luonnonsuojelulaki suojelee kaikkia pääskyjä, myös tervapääskyjä ja niiden pesäpaikkoja ympäri vuoden. Mutta siitä huolimatta, jos haluttaisiin tällaista akrobaattista lentonäytelmää elävöittämään Suomen kaupunkikeskustoja, kyläkeskustoja, kuntien keskustoja, niin en voi muuta kuin suositella, että tällaisia hotelleja myös tervapääskyille rakennettaisiin.